silloin ekalla kaudella oli vähän semmoista, että pelasi niin kuin tälleen näin, että pystyi pelaamaan ehkä semmoisen aika hyvän peliin ja sitten vähän niin kuin oletti, että no, että kyllähän tämä tästä, että niin kuin tämmöistä tämä nyt vaan on ja seuraava peli ihan karmea. Että... Jos mä Rubenille häviän, niin sitten mä kyllä jotain, jonkun rangaistuksen joudun ottaa. Rubenin päänahka. Muista tilata Liiga Läpimurto-kanava ja napauta kellosta ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Tässä jaksossa vieraillaan Kärpistä Kalpaan siirtyneen Kasper Puution luona Kuopiossa. Jakson toisella puolikkaalla on luvassa huikaiseva spektaakkeli, kun Kalpan U20-pelaajat osallistuvat läpimurto-taitokisaan. Arki Kuopiossa on lähtenyt rullaamaan hyvin, mutta minkälaisilla odotuksilla Puutio siirtyi Kalpaan? Arki on niin kuin lähtenyt rullaan ihan hyvin, että on tietenkin alkuun oli aika paljon haasteita, kun muutti yksin ja omille asumaan. Toki siinä oli aluksi, Kassu oli siinä mun kämppiksenä vähän aikaa, että siinä oli kiva, kun saatiin yhdessä vähän niin kuin se homma alulleen siinä ja näin. Ja sitten kun tavallaan kesätauon jälkeen ja maajoukkueen tapahtumista tuntiin silloin, niin siitä asti. Siinä oli tietenkin paljon oli alkuun kaikkia säätöä, jotenkin, kun yksin muuttaa, niin siinä kuuluu kaikkia olennaista säätöä siihen ja sitten se oli ylioppilaskirjoituksia siihen alkuun, niin ne antoi oma haasteensa siihen, mutta tavallaan on kyllä tykännyt siitä, miten arki on lähtenyt rullaan ja on tottunut siihen. Ja tuolla hallilla onkin, tuonne hallille on kiva mennä joka päivä ja siellä on kivoja jätkiä, niin arki on rullannut hyvin ja tavallaan löytyy tekemistä niin kuin kentän ulkopuolella, tekijä hallin ulkopuolella. Se on ihan kiva. Viime kausi oli yhden vuoden Pohjois-Amerikan juniorisarjoissa pelanneelle Puutiolle ensimmäinen liigassa, ja hän pääsi pelaamaan Kärpissä 29 runkosarjapeliä ja yhden playoffs-ottelun. Nyt vuoden kokeneempana liigapelaajana Puutio on löytänyt tasaisuuden pelaamiseen ja kehityskäyrä on näyttänyt vahvasti ylöspäin. Mitä ootin tässä, niin siihen liittyy paljon muutakin kuin pelkästään mitä tapahtuu tuolla kaukalossa. Nimenomaan just se, kun tuli uusia haasteita myös elämään, että muutti yksin ja näin, että niihinkin kohdistui tietyllä tavalla jotakin odotuksia. Että sitten just jääkiekkopuolella niin tavallaan otti, että sais niinku enemmän vastuuta, mitä Kärpissä oli ja näin. Että sitten alkuun starttasi ihan hyvin, mutta sitten siinä oli ehkä vähän semmoinen vaikeampi hetki jossain vaiheessa ja näin, että se kuuluu tähän ja ei kuulukaan olla helppoa. Että siinä oli vähän ehkä haastavaa, että sitten, mutta tavallaan niin kuin nyt koko ajan ollut nousujohteisempaa tekemistä. Että se oli kuitenkin mulla tavoite, että en mä olettanut missään vaiheessa, että mä heti tuun ryminellä portesta, vaan se, että sais vaan niinku semmoisen hyvä alusta ja hyvän rauhan niinku kehittyä. Että siihen mä oon kyllä tyytyväinen, että oon kyllä vastannut sillä tavalla odotuksia, että se on saanut mahdollisuuksia ja saanut tehdä virheitä ja oppia niistä. Että nyt saanut niinku sitten nousujohteisempaa tekemistä sitten koko ajan. Jos miettii niinku viime kautta, niin itsellä tuntuu, että on aika paljon niinku kehittynyt jotenkin niinku ominaisuuksilla varmasti niinku musta tuntuu, että luistelu on kehittynyt aika paljon täällä, että paljon tehty arjessa sen eteen hommia ja tehdään totta kai joka päivä. Että musta tuntuu, että luistelu on ollut niinku semmoinen peli, ehkä semmoinen yksittäinen ominaisuus, mikä on niinku kehittynyt eniten tossa. Ja sitten tietenkin niinku tulee mieleen, että nyt kun on saanut vähän niinku pelejä alle ja kokemuksia, erilaisia kokemuksia, niin sitten semmoinen tasaisuus on myös niinku alkanut löytyä, että silloin ekalla kaudella oli vähän semmoista, että pelasi niin kuin tälleen näin, että pystyi pelaamaan ehkä semmoiseen aika hyvään peliin ja sitten vähän niin kuin oletti, että no, että kyllähän tämä tästä, että niin kuin tämmöistä tämä nyt vaan on ja seuraava peli ihan karmea, että vähän semmoista, niin kuin, että nyt oppinut tavallaan, mitä se on tässä, niin kuin jos on vaikka 3 pelin viikkojakin, niin miten sitä peliä pitää pystyä niin kuin erityyppisiä vastustajia ja näin, että tuntee vähän vastustajia ja silleen, että semmoista tasaisuutta kanssa oppinut aika paljon ja sietämään sitä niin kuin näitä haasteita, mihin tähän kauteen kuuluu. Ehkä semmoinen, että tavallaan tuntuu, että on tullut semmoista kypsymistä aika paljon myös niiden. Totta kai fyysiset ominaiset kehittyy tuossa, kun reenataan kovaa ja tulee ikää lisää. Sitten myös just se, että erilaisten kokemusten myötä niin saanut paljon tullut ehkä kypsemmäksi persoonaksi sitä kautta.
Kolmen pakkiparin joukkoon murtautumisesta käydään jokaisissa treeneissä kovaa kilpailua, ja Kalpan kokoonpanossa on nähty kauden aikana yhteensä 10 puolustajaa. Puutti on saanut pelaamissaan otteluissa vastuuta keskimäärin noin 13 minuuttia per ottelu. Kaikkeen niin kuin ammattiurheilu ja kilpailuun kuuluu kilpailuun, niin pitää kuuluakin. Et samalla tavalla meillä on ollut täällä, niin kuin, meillä on paljon hyviä pelaajia ja hyviä pakkeja tuossa. Totta kai kaikilla pitää, että siihen kuuluu aina. Joillekin tulee loukkaantumisia ja muita, että sitten ne sekoittaa tietenkin jonkun verran pakkaa. Mutta silloin kun kaikki on terve, niin meillä on mun mielestä hyvä kilpailutilanne tossa. Ja niistä paikoista pitää kyllä kynsihampain vääntää, että kaikki tekee kovasti tuolla arjessa hommia. Ja se puskee meitä kaikkia yhdessä sitten eteenpäin. Kalpan joukkuehenki on tehnyt uutena pelaajana joukkueeseen tulleeseen Puutioon vaikutuksen. No mä oon kyllä itse tykännyt, niin kun musta tuntuu, että meillä on aika hyvä joukkuehenki, että silleen se itselle niin kun korosti just se, että tavallaan kun tuli uutena ulkopuolelta, niin sitten tavallaan pääsi tosi hyvin niin kun joukkueeseen mukaan ja hyvin kaikki otti jätkät vastaan, ja musta tuntuu, että se on sama ollut kaikille muillekin, ketä tuohon on tullut kesken kauan, että on päässyt hyvin sisään ja me viihdytään tuolla keskenään tuolla hallilla, että meillä on hauskaa, mutta tavallaan meillä on myös semmoinen hyvä kilpailu tuolla, että musta se on niin kun hyvä paketti siinä suhteessa. Kalpan päävalmentajana työskentelee kolmatta kauttaan seuran entinen kapteeni Tommi Miettinen. Puution mielestä pelaajien ja valmentajien välillä on rehti ja avoin ilmapiiri. Okay, valmentajassa kaikki on niinku erityyppisiä oikeastaan. Aika erityyppisiä coachia meillä on. Että sitten, niinku tavallaan, mut kyllä kaikkien kanssa on niinku pystynyt käymään hyviä keskusteluita ja kaikki yrittää niinku parhaansa mukaan auttaa tietenkin, että sitä niinku arvostaa tietenkin näin, mutta silleen, että tosi vähän niin kuin ehkä tulee silleen normisti, niin ei paljon tule niin kuin ihan hirveästi käytä mitään keskusteluja coachin kanssa, että se on aika semmoista niin kuin normityyppistä, mutta sitten niin kuin, kun niitä hetkiä on tavallaan, että käy coachin kanssa keskustelua, niin kaikkien kanssa pystyy kyllä hyvin käymään ja on hyvin avoimia, että silleen ihan reilu. Kuopiolaisseuran valmennukseen täksi kaudeksi liittynyt Sami Tervonen on 30-vuotiaaksi nuori, mutta todella kokenut valmentaja. Tervonen on työskennellyt aikaisemmin 6 kauden ajan Vaasan Sportin liigajoukkueen valmennustiimissä. Ei, mulle itselle ei tunnu hirveästi, että kuka coachista on nuori ja kuka on vanha, että mulle kaikki aika samalta tuntuu, että itse kuitenkin vielä aika keltanokka tuossa noin. Niin silleen, mutta Sapenkaan niin kuin, ehkä just se, että se on vähän silleen niin kuin, ymmärtää vähän meitä nuoriakin ja meidän juttujakin silleen, että tosi hyvin semmoinen niin kuin, Sape on kyllä semmoinen pelaajaläheinen coach ja sen kanssa pystyy kyllä hyvin juttelemaan ja se, että tietenkin kun se peluttaa pakkeja, niin sitten se myös niin kuin, tavallaan sen kanssa tulee paljon niin kuin, jumppailtua asioita, että se on kyllä semmoinen, joka jaksaa tuolla jää sitten tekemään ekstraa mun kanssa ja silleen, että se on kyllä hyvä apu ollut. Jakson loppuun Oliver Kapanen, Kasper Simontaival ja Kasper Puutio pääsevät viihdyttämään katsojia Red Bull läpimurtotaitokisassa. Ensin pelaajalta vaaditaan laukaustarkkuutta, sitten vaaditaan pehmeitä käsiä, sen jälkeen pelaaja pujottelee kiekon kanssa radalle asetettuja keiloja ja vielä sitten täytyy nostaa kiekko 2 esteen läpi, sen jälkeen laukaus kohti maalia ja viimeisenä terävä luistelu punaviivalle. No, mitäköhän tähän sanoisi? Mä veikkaan, että mä voitan. Ihan näin suoraan sanottuna. Muista en osaa sanoa. Muuta sarjasta en osaa sanoa. Niin, en tiedä. Mä oon eri mieltä kyllä, että Kassu ei aina... Mä yritän mitään olla, että Kassu ei voita. Mä oon Kassu ei voita. Aika rehellinen. Niin. Itellä on varmaan ainakin vahvuus toi tuon luistelun jälkeen, niin he vetää tuohon maaliin. Ja sitten siihen se varmaan jääkin, mutta enää sillä. Joo, varmaan aika lailla sama, että tyhjää maalin tuo kiekko tuosta viimeisen. Jos ikinä pääsee tuonne viimeiselle esteelle, niin sitten se on ehkä meikä vahva. No Aatu on aika cook, niin ei varmaan Aatua. Tai entä Topi? Eikä Topikin on aika kokki. Jos mä Rubenille häviän, niin sitten mä kyllä jonkun rangaistuksen joudun ottaa. Rubeni. Vähintäänkin. Rubenin päänahka. Se on niinku minimitavoite. Joo, Rubenin päänahka. Me Topikin hoidetaan. Niin, Topi ja Rubeni. Kaikki kärppäjätkät. Jos Blumman voittaisi tässä, niin sekin olisi ihan... Koko kaikki kärppien pelaajat. Aika kovaa psyykkauspuhetta Kasperelta. Oliver Kapanen otti tilanteen aika rauhassa. Ai saa!
Oliko se sitten merkki keskittymisestä? Voitko rikkoa sen sitten? 20 sekuntia on siis aikaa. Kolmen kärki ennen Kalpanen pelaajien suorituksia on siis läpimurtu kisassa. Topias Vilén, Joni Jurmo sekä Brad Lambert. Topias Vilénin kärkiaika 45-22. Hyvässä vauhdissa tullaan. Kohta puoli minuuttia kulunut, kun tullaan viimeiselle keilalle. Hyvä aika tästäkin on tulossa. Ensimmäinen este, vähän kiekko karkaa. Sieltä lätyllä ensimmäisen esteen läpi. Sitten kiekko lavan päälle. Noin, viimeinen laukaus kohti maalia. Tyylikäs sijoitus. Ja huippuaika, 47-62. Upea suoritus Oliver Kapaselta ja aplodit tulee myös huoltojoukoilta. Taitaa olla jopa kauden ennätysyleisö. Ammuit, vaikka ampua kovempaa tuohon yläpeltä. Ei mennyt paskaksi tuo puu. Yllättävän hyvä. Positiivinen yllätys. Ase alakumma aika paha, mutta muuten ihan ok. Toisena vuoroon on Kasper Simontaival, joka piti siis vahvuutenaan lähestulkoon radan viimeistä suoritusta, eli laukausta tyhjään maaliin. Oikein. 20 sekuntia kulunut, kun tullaan kiekkojen pujotteluun. Nopeasti käyvät Kasperin kädet ja sitten slalom-tyylillä kuin Kalle Palander parhaina päivinään. Kasper sieltä laskettelee. Yksi keila kaatuu, joten se tietää sitten tuomaristohuoneessa. Tuomarihuoneessa vähän mietittävää. Aikasakko siitä tulee. Ensimmäisen esteen läpi ensimmäinen kiekko. Sitten sieltä toisen esteen läpi. Ja nyt se vahvuus, joka oli laukaus tyhjään maaliin. Puristava luistelu punaviivalla ja kello pysähtyy aikaan 52.82. Mä en kehtaa nauraa, kun mulla on vielä itellä menevät. Kova päivä ollut. Normipäivä. Kää toi... On vähän raskasta välillä toi jäki. Noin 7 sekuntia Kasper Simontaival jäi pelikanspuolustaja Topias Vilénin kärkiajasta. Oli hyvä jalka. Se kesti kyllä 5 sekuntia. Nyt nähdään, miten kiekko tottelee kärpistä Kalpaan siirtynyttä Kasper Puutiota. Simontaival ja Kapanen pystyivät tekemään varsin hyvät ajat. Puolet laukomisajasta jäljellä. Haetaan oikeata alakulmaa. Vielä vähän alemmas. Ihan vielä pieni. Ei. Lätylä menee yli ja aika tulee täyteen. Ei muuta kuin eteenpäin. Noin. Puoli minuuttia radasta kulunut, tullaan vasta keskialueelle pujottelemaan keiloja. Nyt alkaa Kasperilla olla vähän kiire, jos halutaan kärkiaikaa tehdä. Noin, komeasti pujoteltu radan kolmanteen osuuteen. Ensimmäinen neppieminen läpi, sitten pientä pomputtelua. Läpi mennään niin, että heilahtaa. Kiekko lavan päälle, ei mene ensimmäisellä. Nyt kuluu aikaa kyllä aivan liikaa tähän esteosuuteen ja sitten menee vähän turhautumiseksi. Mene lämärisä läpi vaan. Ja sieltä pikku showta. Jos tyylipisteitä jaettaisiin, niin se oli komea suoritus. Ja aika pysähtyy aikaan 01.09. Äijä ei kyllä voittanut Rubenia. Mietitkö olisi painanut yli ton kudin tuo? Muakin vähän jännitti. Pisikö takana vaan hyvin? Muakin vähän jännitti ompoa. Ei lähtenyt tää mikkistä tänne. Joo, katselin kun roikkuu ajan perässä. Selosti ja sitten tajusin vaan, että niin. Äijä on ihan holja siellä kutajaa tänne. Montako maalia kerkeä tehdä 20 sekunnissa? Jos tavoitteet oli, että voittais Rubeni ja että Kassu ei ainakaan voittu, niin... Se meni kyllä viikko. Tästä kumpikaan ei kyllä onnistu. Se meni kyllä viikkoon mulla. Se meni kyllä ajan viikko. Simontaival ja Puutio eivät suorituksillaan kolmen kärkeä hätyytelleet, mutta Oliver Kapanen kiilaa komeasti ajalla 47-62 kolmannelle sijalle.